Tervehdys! Tällä kertaa mulla olisi 5 levyä vuodelta 2014. Siihen aikaan mä olin läpeensä kyllästynyt DVD-bisneksien kanssa pyörimiseen ja oli vähän semmonen semi-masentunut siihen aikaan, joten tässäpä 5 levyä, mitkä toi sitten lohtua noina synkkiinä aikana 10 vuotta sitten. Me aloitetaan tällaisesta levystä kuin Mount Salem ja Endless. Tämä on Tukholmasta ostettu ja rajoitettu 142/150 värinen, hiekanvärinen levy, minkä mä voin näyttää, mutta tää on todella raskasta riffittelyä siinä ja hienoa naislaulantaa siihen päälle. Ja tää edelleen on mulla rotaatiossa tää levy, varsinkin nämä biisit tässä näin, Good Times ja Lucid, superhyviä biisejä. Ja tämän bändin kohdalla oli silleen, että levyn jälkeen ne tyypit katos ja internetissä oli huhuja, että ne oli auto-onnettomuudessa ja kuolleita, mutta ehkä ne vaan oli sit lopettanut toimintansa ja sillä lailla. En nyt oikein tiedä mikä se totuus on, mutta tämmönen hauska Beessin hiekan maidon välinen levy, mikä nyt ikinä onkaan. Eli aika hevyillä riffeillä mentiin silloin 2014 ja yksi bändi, minkä mä silloin ihastuin, on Electric Citizen ja tää on heidän debyyttialbumi Sateen. Tää nyt ei ole niin heviä, mutta kyllä täällä niinku Sabbath-vaikutteet on tosi kovasti pinnalla ja tässä kanssa on naisvokalisti ja tässä on niinku aivan superhyviä biisejä. Magnetic Man on mun mielestä ehkä se paras biisi tällä levyllä ja myös toi aloitusbiisi Becker's Need. Harmi vaan, että tämän levyn jälkeen ei enää taso ollut ihan niin hyvää ja sitten kun nämä vihdoin pääsi Suomeen, niin, ne oli lämpäämässä Truck Fightersia vai mikä bändi se oli, niin en mä enää jaksanut mennä keikalle. Tämäkin on tämmönen maidon välinen levy. Tämä on niitä Riding Easy-levy lappaalta ja vähän tuommoista purppuraa siinä mukana. Mut sitten mennään niin johonkin tosi heviin soundiin. Bändi on Slowmatics ja tää on niiden levy Estron. Ja tämähän kuulostaa ehkä pikkasen Konan vaikutteiselta, mutta kyllä mun mielestä niin Slowmaticsilla on täysin oma tunnistettava soundi. Tää on tää on raskasta riffittelyä. Tää lähtee ihan superhyvin liikenteeseen. No eihän ne tänne takakanteen mitään biisin nimeä tietenkään kertonut, mutta Troglodyte biisillä lähtee käyntiin, mutta se ei ole edes tämän levyn paras biisi, vaan semmoinen kuin Lost Punisher, missä on alkuun semmoista tosi junttaavaa riffiä. Voi kun se olisi jatkunut tyyliin ikuisesti ennen kuin se vaihtuu se biisi siitä, mutta tosi kova bändi. Tällä levyllä ne oli vaihtanut laulutyyliinsä vähän niin kuin lauluksi semmoista murinasta ja karjumisesta, että siinä oli niin kuin tosi hyvä muutos. Ja sanotukset on tästä tämmöistä skifi-henkistä ja niillä ei väriviin yleensä puhutaan. Tää oli tämmönen ruskea värinen. Se piti olla ilmeisesti vähän ton levyn kannen punainen, mutta eipä ollutkaan. Ja puhutaan vähän suomalaisistakin, koska 2014 tuli Mansion bändin, ei ollut ensimmäinen levy, niillä oli yksi sinkku ennen tätä, mutta Ungration, missä 4 biisin 12-tuumainen, missä niin nämä bändi pääsee oikeuksiinsa heittämällä 80 minuuttisia biisejä ja näillähän on täysin oma konsepti, mikä kertoo tästä Alman ympärille muodostuneesta lahkosta ja täytyy sanoa, että jos sanotuksia kuuntelee, niin siellä ei ole kyllä kaikki ihan kotosalla, mutta tiukka konsepti, mikä on pitänyt. Nämä pari ekaa levyä on mun suosikkialbumit Mansionin tuotannosta, mutta kyllä se viimeisenkin Second Coming, vai mikä se levyn nimi oli, niin oli aivan loistava. Ja tässä oli semmoinen kimikki, mille täydet pisteet, koska kyseessä oli tämmöinen läpinäkyvä levy ja mukana tuli sitten tämä levymatto. Ja kun se laittaa tolleen nätisti, niin siellähän se Alma Mansion sitten kyttää ja vielä hohtaa pimeessäkin. Sitten vielä viimeisenä ehkä se kaikista raskain näistä levyistä. Bändi on Bong ja Stoner Rock. Ja tässä on 2 biisiä vaan, Polaris Out of Irons, tupla levy kuitenkin, eli nämä biisit on semmosia 25-minuuttisia
jyriä, Rone jyriä, niin kestää melkein Polariksessakin melkein 10 minuuttia ennen kuin edes rummut tulee mukaan, kun vaan riffiä vaan jauhetaan ja koko ajan niin kuin se ääni vaan voimistuu ja voimistuu. Todella murskaavaa meininkiä, tää on ihan superupean näköinen levykin kyllä, että niin tää on semmoista nukkumaan menoa musiikki, kun tän laittaa soimaan, niin siitä unettu kyllä kuulkaas tulee. Harmi vaan, kun Bong sitten jossain vaiheessa kävi Suomessa, niin mä olin hirvimetällä ja sekin bändi sitten livenä näkemättä. Tässä oli 2014 Raskaissa vesissä soudettiin ja nyt 2024 lentelee varmaan jonnekin syksyyn. Mutta hei, hypätäänkö vuoteen 1969, hympitään siitä eteenpäin vai vuoteen 1973 ja siitä eteenpäin? Päättäkää te ja sitten aina 10 vuoden välein pompitaan kohti tätä päivää. Se on moi!